syömenen. Muistakaa mitä teidän pää, teidän paparoiden etupuolella. Tämäkin pointti mun eli mielestä. Kaveri mukaan, niin itse pää heti lattia. Mielellään se pysyy siellä aina. Ote kiinni, pää lattia, paine. Miten siirrytään sidiin? Mounttiin, polvi, liuta. Samaa tyyllä toisella puolella. Vähän nostaa ilmaa, polvi, mahalla, liuta. Noin se kaveri ei saa napattua halkia. Mitä tässä tapahtuu, niin mä pysyn pannukakkuna ja mä käytän omaa päätä. Että mä saan kaverin päätä pikkasen mutka. Ja sen jälkeen homma tapahtuu hartiapaine. Ja mä lähden tuomaan tätä mun hartiota kaverin kaulun. Näin. Eli liike on käytännössä tämmönen. Painetta ja omalla päällä. Taitetaan. Hyvä. Hyvissä. Kiitoksia.